Yrityksesi tulevaisuus on täällä, riippumatta toimialasta, yrityksesi koosta tai sijainnista. Koe Telia Smart Connect. Mobiililiittymäsi yhdistetty viestintäratkaisu. Helppokäyttöisyys, selkeät käyttöliittymät ja tietoturva yhdessä paketissa. Pilvipalvelusta tuotettu ratkaisu on helposti saatavilla, aina ajantasalla ja täysin skaalattavissa. Muutamasta käyttäjästä tuhansiin. Palvelu huolehtii, että yrityksesi on tavoitettavissa, jotta sinä voit keskittyä liiketoimintasi pyörittämiseen. Hoida hommat kätevästi, missä ikinä oletkin. Millä tahansa laitteella. Tee töitä kotoa. Matkan varrelta. Tai toimistolta. Varmista, ettei yhtään puhelua tai mahdollisuutta missata. Tarkista, ovatko kollegasi tavoitettavissa ja aseta rajat työlle ja vapaa-ajalle. Palvelun hallinnointi on helppoa ja niin on myös sen käyttöönotto. Hallitse puheluiden ohjautumista helpossa hallintatyökalussa. Lisää ryhmiä ja jonoja käden käänteessä sekä seuraa ja kehitä asiakaskokemusta raportoinnin avulla. Telia Smart Connect-palvelulla varmistat, että yrityksesi on tavoitettavissa niin asiakkaiden, yhteistyökumppaneiden kuin kollegoidenkin toimesta. Palvelussa on saatavilla integraatiot yleisimpiin sovelluksiin ja API-rajapinnan avulla voit yhdistää sen haluamiisi järjestelmiin. Saat saman ratkaisun käyttöön Pohjoismaissa ja Baltiassa ja käyttäjät eri maista saman palvelun piiriin. Telia Smart Connect vastaa kaiken kokoisten yritysten tarpeisiin ja sen todistaa yhä kasvava asiakaskuntamme. Varmista yrityksesi tavoitettavuus Telia Smart Connect -viestintäratkaisulla.